Varulahtinen, kuten äsken esitteli, aika moni tuntee. Ja Janska sitä kyseli, että jos mä pitäisin... Itse otsikko ei ollut tämä, mutta mä otin viimevuotiset kalvot ja otin ne pohjaksi sitten vähän leikkelin niistä pois ylimääräisiä. Ihan lyhyesti Ylä-Salamosta ensin ja sitten niiden kuvaamisesta. Järkkärikannustulla tällä kertaa. Lyhyesti historia, jossain Pohjois-Amerikan natiivi legendoissa on jo mainintoja tämmöistä ukkospilvien yllä elevistä henkiolennoista, jotka luultavasti on sitten ollut näin Ylä-Salama ja Spraitta jälkeen Jo-Salamia lähinnä. Ja 20-luvulla olihan se saksalainen, luultavasti, niin tieteellinen artikkeli, jossa mainittiin mahdollisuus tämmöisiin. Alettiin ymmärtää sähkökentätoimintaa ja semmoista käyttämään. Ja sitten sitä joku spekuloi. Ja 89 vuonna kuvattiin ensimmäinen vahingossa. Ne kehitti jotain, joku yliopistoporukka, jotain tämmöistä low-light-kameraa. Ja sitten nostetaan se tuonne tähtitaivaalle ja siellä saattaa olla ukkonen sillä päin. Se saattaa olla, että ne suuntasi just sen ukkosen perusteella ja kuvasi sinne ja sitten katsoi kuvia. Tää ihmettä tässä nyt on tapahtunut. Sen jälkeen niitä sitten alettiin tutkia enempi. No, 2009 kuvattiin ensimmäiset, itse samana yönä kaksi, muistaakseni. Tulipallokameralla vahinko. Että ei ollut varsinaisesti yritystä kuvata niitä. Jatkuvasti kamera tuijottaa taivasta, niin niitä jää sinne aina välillä. Mullakin on joku alun toista kymmentä taivaskamerakuvia jääneitä. Sinne on pääasiassa näitä erilaisia tyyppejä. Tuolla on tuo normaali ukkone täällä hyvin alhaalla. Topit on jossain tropiikissa 15 jopa 20 kilometriin. Sitten seuraa sitä pilvestä voi tulla tämmöisiä musta taas niitä suomenkielisiä huonoja nimejä näille. Mutta Blue Jet ja sitten on Gigantic Jet, joka on sitä huomattavasti vielä korkeampi. Ja sitten on vielä semmoinen tynkä Blue Starter, mikä ei päässyt kunnolla vauhtiin. Ja ne käytännössä lähtee suoraan sieltä pilven varausytimestä. Ne on vähän niin kuin noin normaalit salamat, mutta ei ihan. Ja kun ne lyö tuonne harvempaa ilmaa, niin ne leviää ne purkauskanavat paljon. Sitten tuossa on tämmöinen ryhmä, olkaa Medusa Sprite, mitä jenkit käyttää terminä. Ja tämä on se kaikkein yleisin, tai sitten pelkästään semmoinen pilarimainen kolumnisprite. Ja sitten sillä voi olla jotain trolliksi, sanotaan semmoisia hekkuja. Suullinen samalla korkeudella ja sitten toi Kajosalama, tuo rinkula tuolla, niin kaikkein harvinaisin näistä. Suomesta kuvattu yksi, sekin on Pieksämäeltä. Ja se on metkä, kun se on kuvitella, että tuolla toi normaali salama, se on dipoliantenni. Ja sitten lähtee semmoinen pallomainen sähkömagneettinen pulssi liikkeelle tai aalto etenee. Niin sen salaman akselin suunnassa niin on nolla kohta, että sinne ei tule mitään. Niin sen takia tuohon jää toi reikä. Tuolla on jossain 100 kilometrin korkealla sopiva ilmakehän rakenne, kemiaa ja ioneja ja kaikkea muuta semmosia, mitkä sitten virittyy siellä ja luovalla. Ja toi rinkula niin laajenee nopeammin kuin valo etenee. Se on vaan perspektiivihäirä, että ei sillä mikään liiku, vaan siis se paloauto leviää valon nopeudella, se näyttää, että se leviää vähän valon nopeudella. Nämä muut on sitten niin läpilyönnistä muodostuvia, tai siis siellä on voimakas sähkökenttä tuon pilven ympärillä, vähän tuo Miikan sähkömyllysysteemi. Ja sinne tulee häiriö tuosta salamasta, sillä liikkuu paljon varausta. Ja yleensä ne, mikä nämä trikkaa, niin on positiiviset maasalamat, jotka siirtää todella paljon varausta. Pitkäkestoisia, korkeat huippuvia. Ja sitten se sähkökenttä muuttuu nopeasti, sillä on ioneja ja kaiken näköisiä, jotka sitten liikahtaa. Ja monesti jos katsoo noita surupausvideoita, lähtee ensin liikkumaan johonkin suuntaan, tässä liikkuu johonkin suuntaan se valo ja sitten se palautuu takaisinpäin uudestaan, saattaa tehdä vielä toisen semmoisen
joskus voi ylhäältä ylöspäin ja sitten tulee takaisinpäin, kun se jää vähän niin kuin värähtelemään se sähkökenttä siinä, hakee tasapainoa. Joo, kysyt noita, kun sä et muista, niin spriteit on keiju, joo, salamoita, se on siis kylmäs keiju ja sitten toi. Se on red sprite. No. Ja sitten toisille sä sanot sen kajo. Bluetsetit on viukkasalama. Viukka, niin oikein. Jättiläsviukkasalama. Jättiläsviukkasalama. Ja sitten on se sininen alue. Ja sille trollille ei täällä ole mitään suomennosta. Niiden kuvaaminen meikäläisellä kalustolla ja näiden havaintotaajuudella on... Mä katsoin vaan meidän taivaan. Aika hankalaa. Ne on yleensä suurilla etäisyyksillä. Elikkä mä sanon sitä sähkökentästä. Tossa on tommonen normaali kumpupilvi. Sitten meillä on tämmöinen mesosetti, missä on paljon enempi sähkökenttää. Niin vaikka tämä kaareutuu täällä, hieno grafiikka, niin tämä on suunnilleen tuommoinen tasainen se sähkökenttä sillä yläpuolella. Ja siellä sitten niitä sähkökenttiä viivojen mukaan ja siellä sitten viivottaa ne valot. Joskus piirtelin tämmöisen kaavion, että jos tietää, että tuolla on rotanpakka 400-500 kilometrin välillä. Elikkäs nämä käppyrät täällä on setti. Tietää sitten, että se yläsalamat esiintyy tuolla 60-100 kilometrin korkeuserolla, tai siis korkeudella. Sitten voi katsoa tuolta, että kuinka korkealle se kamera on suunnattava, että ne on kuvakentässä. Yleensä se on hankalampi sitten melkein arpoa sen atsimuutisuuntelu. Jos tuolla salamoi ja tuolla salamoi, niin yleensä vähän haetaan laajemmalla näkökentällä, mutta silloin tulee vähän vähemmän yksityiskohtia kuvia. Semmoista. Itse mä oon kuvannut 24 millisellä laajiksella ja nyt sitten tänä kesänä kokeilin 100 millisellä vähän kapeampaa näkökenttää. Olisi sanonut vähän pitempikin näkökenttä, mutta se suuntaus on aina sitten haastavaa. No, kuvaus itse, mä laitan otsikossa valotus, mutta tärkeää on laittaa kamerakello aikaan. Koska luultavasti ensihavainto kuitenkin tulee jostain tulipalokamerasta, taivaskamerasta. Joko Mikkelistä, Peksämältä tai multa Espoosta. Koska no, niissä koostekuvissa on helppo minuutin kuvaa maksimikirkkautta ja 20 pikseliä. Niistä näkee todella nopeasti pienistä kuvista, että tossa on. Mutta sitten kun näitä kuvia tulee todella niin, niiden läpikäyminen. Mä kohta näette, että minkä takia se läpikäyminen ei välttämättä edes riitä. Et täytyy olla tukena se joku vahvistettu havainto joltain muulta, että sitten pystyy katsoa vähän tarkemmin. Kontrasti on se, mikä rokkaa. Pitää olla todella hyvä kontrasti, että se saadaan ylipäätään erottumaan se lyhyt, todella lyhyt, puhutaan 10 millisekunnista. Osa niistä oli vähän nopeampi, tai lyhyempi ja osa vähän pitempi, mutta noin 10 millisekuntia kestää se väläys. Kirkkaita sinällään, mutta se kestää niin vähän, se tulee todella vähän fotoneita yhteensä siihen kuvaan. Kaikki muut tausta, taivaas, tähdet, kuut, katuvalot, niin vaikuttaa siihen kontrastiin. Eli lyhyet valotukset, mutta siinä on se, että sitten jää suhteessa paljon aikaa jollain kuvata ollenkaan, eli kamera peili liikkuu edestakaisin siellä, suli välillä kiinni, kun se tallentaa ja niin edespäin. Siitä tulee paljon hukka-aikaa, milloin se saattaa olla sitten se yksi 10 millisekuntia, minkä aikana on pitänyt olla kuvauksen päällä, mutta ei ole. Suuri apertuuri, eli f-arvot niin pieneen kuin pystyy. Tässä minulla pitää hakea aina kompromissia se, että jos on vaaleita taivas, ei voi käyttää f1.4 iso 3200, vaan niitä pitää sitten hienosäätää ja valottaa riittävän pitkä, että saa se hyötysuhde kuitenkin hyväksi. Mutta. Eli suuri aukko saa kaikki sieltä tulevat fotonit, tai suuri osa niistä talteen, paljon valokennalla. Nostetaan herkkyyttä, eli vahvistetaan sitä heikkoa signaalia sieltä. Koska no, sieltä ei tosiaan tule paljon. Ja lyhyet valotukset kun on, niin vahvistetaan suhteessa enemmän sitä yläsalamaa verrattuna taustataivaaseen. Ja vaikka
noin raakakuvat vie ihan törkeästi tilaa, niin suosittelen kuvaamaan. Mä en itse kuvaa. Mä suosittelen siitä huolimatta, että jos kokeilette, niin raakakuvina. Voi laittaa sitten joku S-Row tai pienemmän kuvakoon, mutta tuo dynamiikka ehdottomasti. Ja siinä voi hukata niitä pikseleitä käyttämällä pienempää formaattia, että niitä mahtuu sinne kortille enemmän. Jolloin voi sitten kuvata yhteen jaksossa pitempään, ettei tarvitse alkaa vaihtaa muistikorttia. Paljon kuvia aina, kun on sopiva potentiaalinen setti. Ukkonen sopivalla etäisyydellä, sanotaan 100-500 kilometrin etäisyys. Omalla havaintopaikalla on selkeätä ja voi jättää sen kameran kuvaamaan. Ei tarvitse mennä nukkumaan tai muuta. Sen verran, saako kysyä, että itse kuvaa itse raakakuvia? En ole sinne kortille ja niiden käsittelyyn on sairaan hidasta. Mutta pitäisi kuvata ehdottomasti. Esimerkiksi tuossa, näytän kohta tässä seuraavalla kalvolla, niin yksi yö kuvasin vain 1,5 tuntia, 1600 kuvaa. Ja valotusajat on keskimäärin vajaat 3 sekuntia. Ja siis mitä kuvia tulee paljon. En ole kuvannut niin paljon kuin olisi pitänyt, yrittänyt joka kerta, kun on joku setti tarjolla. Monestakin monta syytä, tekosyytä keksinyt. Aamulla pitää töihin mennä ja saattaa sataa yöllä, ettei voi jättää kameraa vaan laukomaan. Ja lilla vaan laiska. Mut siitä huolimatta mä oon ottanut näitä jahaa tässä joku 20 000 kuvaa. Ja lopputulos on sitten tämmönen. Sopien. Tää on nyt käsittelemätön niin sanotusti luomukuva. Eli se on vaskaalattu pienemmäksi. Tää oli 30. heinäkuuta. Kello on aika UTC:nä ja nämä desimaalit ei ole tuosta mun järkkäristä peräisin, vaan mun taivaskameran havainnosta, joka tallentaa jokaiselle pikselille, milloin kun se kirkkaan pikseli siihen tulee, niin tuon kellon pitää. Ja vähän käsitellympi versio. Niin, siis tämä kertoo, että mikä takia tämmöisellä huonolla läppärin näytöllä niiden kuvien läpikattominen silleen tätä tahtia, niin eipä huomannut, ei se voi. Siis se pitäisi olla kuvasta, onko just jäänyt freimien väliin. Mutta sitten katsotaan vielä toisella koneella näytöltä, niin se sitten löytyi sieltä. Tuossa on vähän enempi venytettynä. Tässä on se taivaskamera poseesta tuolla. Sanokas nyt Mikkelistä, ei Lauvonen vaan tää. Aki Tavits. Niin, Tavitsasiakin, joo. Laitoin ensin taivaanvahtihavainnon. Mä sitten, no niin, löytyi multakin, ja laitoin havainnon taivaanvahtiin. Sitten on järkkäriä kuvaamassa, mutta jää aamuun niiden kuvien läpi kattominen. No, mä kuvasin kuitenkin sen 1,5 tuntia. Ja tää oli siis 10:30. Tuosta vielä joku 3 varttia vissiin kuvasin. Välillä vaihdoin kortin kameraa ja kopion korttilta kuvat ja kävin läpi. Ei täällä ole mitään. Miksi siis se pitäisi olla tossa, koska nämä kaikki puut näkyy kuvassa, ja, mutta ei siinä ei ole mitään. Katoin exittejä, että tässä on siis oikea aika, ei tässä ole mitään. Katoin, että kameran kello on ollut jotain 6 minuutin, kun se oli väärässä. Niin, ei helpottanut asiaa, että mä katoin exit-ajat kaikista, korjasin ne ja sitten nimesin kuvat sen mukaan ja sitten se on jossakin näistä 3 suunnilleen. Sitten en silloin illalla löytänyt, vaan löysin. No kuitenkin, piti katsoa vielä tarkemmin seuraavana päivänä. No, se sieltä löytyi kuitenkin. Ja tossa on sitten vielä todella rumaaksi venytetty 100-prosenttinen kroppi. Mutta tämän takia käyttäkää raakakuvaa. Ja tämän takia, täällä on vielä lisätietoa. Eli sitten mä katselin Blitzortungista itse paikannukset. Tää alin jäi tässä ensimmäisellä kertaa huomaamatta. Ja se oli sitten se todennäköisin. Tuossa on noin millisekunnit, 770, 756.
Ja kun se taivaskamera ottaa kuvan 1/25, niin se on toleranssissa siihen, että mikä se on se oikea aika. Ja sitten ilmatieteen laitoksen paikannuksista löytyy tämmöiset. Nämä on ne kaksi potentiaalisinta vaihtoehtoa ollut. Positiiviset, kohtuukovat virrat. Mutta se oli loppujen lopuksi tämä negatiivinen maastolauma, luultavasti joka oli se emosolauma. Näiden välillä on etäisyyttä kuitenkin jonkun verran, mutta tuo Mäkelä Antti ilmatieteen laitoksella salamatutkijana toimiva, niin arveli, että nämä saattaa liittyä toisiinsa. Tämä kaksiosaiskunen, nämä olivat ihan peräkkäin, mitä tuossa on 600 osasekuntia suunnilleen väliin. Et ne saattaa olla sitten kytköksissä tähän. Ja kaksiosaiskunen ylipäätään positiivinen salama ei ole mikään yleinen tapahtuma, yleisin on yksiosaiskunen. Mutta joo, sitten tämä salama ja sitten Blitzortungista vastaava paikannus, niin täsmäs kelloajaltaan oikein hyvin. Ja sitten mä määritin kuvasta suunnan, sitä tähtiä näkyy taustataivalla, kelasin edestakaisin kuvia. Katsoin, että milloin joku tähti osui sen kohdalle. Katsoin tähtikarttaohjelmasta suunnan sinne ja sain tuommoisen arvon ja nämä on niin lähellä sitten tuolta Espoosta tuonne. Se olisi se todennäköisesti, tai no, melko varmasti sanotaan. Ja sitten sen perusteella mä laskeskelin pallogeometriaa ja vähän pyörittelin, niin se alin osa olisi 63 kilsan korkeudella ja huiput jossain 72 kilsan korkeudella. Aika isoja alueita ne valaisee. Sitten mä torstaina tein nämä kalvot ja sitten mä nyt demonstroisin valotusasetusten vaikutusta siihen. Niin mä rupesin vähän nörtiksi ja koodasin semmoisen simulaattorin, jolla voidaan nähdä, että miten eri asetukset vaikuttaa taustataivaan kirkkauteen, tähtien kirkkauteen ja sitten niihin itse yläsalamoihin. Eli taustataivaasta ja tähdistä tulee jatkuvasti fotoneita. Eli sitä valottaa pitkään, niin se palaa loppujen lopuksi puhki. Mutta yläsalamat, ne on tosi lyhyitä väläyksiä. Ihan sama kuinka pitkään sä valotat, niin ei sieltä tule kuin ne muutama fotoni sieltä yhden väläyksen ajalta. Ja sitten taas kun nämä signaalit summautuu kaikki, niin kontrasti huononee mitä enemmän siellä on osaa näistä. Sen takia todella lyhyt, sanotaan se 20 millisekuntia valotusaika. Sen kun saa osumaan kohdalle, niin käytännössä kaikki signaalit on saa sieltä yläsalamasta. Ja sitten kun on valittu aukko ja toi apertuuri kohdalleen, niin se on uskomaton loistava kontrasti. Mutta sitten. Teen tämmöisen. Elikkä tuossa on vaan annetaan kuvakoko ja tää tekee sitten tämmöisen, missä on tähtiä ja siinä keskellä on yläsalama. Elikkä taustakirkkaus on nää jotain ihan arbitraarisia yksiköitä, 104. Jotkut nämä tähdet täällä on esimerkiksi toi on 163 arvo. Ja tuon yläsalaman kohdalla se saattaa erottua just niin on 105. Siinä on ihan pieni ero. Ja mun tapauksessa tuo kuva on aika lähellä tätä, että siinä oli 9 yksikköä oli siinä 8-bitissä JPEGissä ero yläsalaman kohdalla ja siinä vieressä punaisella rajalla. Tämä on se mustavalkokuva, mä en jaksa alkaa tekemään mitään isompia. Sitten jos katsotaanpas, eli tuossa on nyt 1.0 on valotusaika niin sanotusti. Ja jos me nostetaan, ja oletetaan, että siinä on iso herkkyys 100, eli kerroin, eli tällä pitäisi tulla, no, tällä pitäisi noin, eli aukko pysyy samana, eli ei säädetä. Niin tulee tämä sama. No ei tullut, mutta no, ihan sama. No, sinne päin kuitenkin. No, sitten jos säädetään, eli otetaan vaikka herkkyyttä. Onko se nyt mitenköhän mä
kaksinkertaistaa herkkyys, eli nostaa iso 200. No ei paljon muutu. Kaksinkertaistaa lisää, iso 400. Alkaa erottua jo pikkusen paremmin. Mikä muutu, muu ei nyt muutu kuin toi herkkyys. Kaksinkertaistaa vielä, iso 800. Koko ajan tuo kontakti paranee. Tässäkään nyt ei kuin 7 arvoa eroa. Kaksinkertaista kahdesti nyt, eli pistää iso 3200 vastaan. Niin jo alkaa erottu. Kontakti paranee koko ajan. Sama efekti me saadaan. Tämä nyt taas toimii vastoinpäin. Mä en muista tätä kovin paljon testailla, mutta avataan kaksi aperturia. Sanotaan, että mä oon kuvannut F4, niin avataan F2.0. Pikkusen paran. Yksi aukko lisää saadaan F1.4. Taas erottu vähän paremmin. Avataan vielä yksi aukko ja nyt mennään sitten aika kalliisiin kappuloihin, kun on F1.0. Niin paranee tuo kontrasti. Ja sitten katsotaan taas. Elikkä tää on no. Tää on se perustilanne. Eiku jaa, tosiaan. Mä muutin sitä, että siinä on perustilanteessa on 10 sekuntia valossa. Jep. Nyt ollaan. Ja jos otetaan tuolta nyt tämä, missä on tiputettu valotusaika 10:sosaa, mutta säädetty herkkyyttä ja aperturi avattu reilusti. Kontrasti on hyvä. Mutta jos sama tehdään sillä, että pidetään se valotusaika myös samana, että tulee taustataivaasta taas signaalia. Se erottuu siinä, mutta pikkuhiljaa alkaa palaa toki pukki, kun se tulee. Tähdet ei enää erotu edes taustataivaasta. No, just yksittäisesti tuolta. No, mä en tiedä, selventikö tämä yhtään näiden valotusasetusten vaikutusta. Mutta se voisi vielä kokeilla, että jos otetaan tämä perustilanne, missä se just erottuu. Säädetään siihen herkkyys. Iso 1600. 16 kertaiseksi. No, se alkaa jo palaa sillä kympillä puhkittain. No. Jos laittaa sen nyt vaikka sitten minuutin valotus, niin eli 6-kertaistettiin, niin ei se sieltä enää erota. Taustataan vain signaali alkaa peittää sen hyvin hyvin pienen valomäärän sieltä, niin kuin integroidun summatun koko ajan tulee. Ja itse asiassa tämä pätee sama, niin ihan salamavalokuvaukseen. Salamavalokuvauksessa salaman kirkkaus säädetään säätämällä apertuuria ja herkkyyttä. Sitten valotuksen pituudella säädetään sitä taustataivaan kirkkaus. Eli lyhyellä valotuksella saadaan taustataivas tummaksi, mutta siinäkin pitää taas osua se valotuksen sen salaman kohdalle. Että saadaan se ylipäätään kuva. Salama tuottaa sitä valoa aina lyhyen hetken ja se kaikki muu taustataiva sen jatkuvasti. Ja näissä yläsalamoiden tapauksissa korostuu vielä, koska ne on ylipäätään ne on paljon himmeempiä kuin se 3 kilometrin päähän iskevä oikea salama. Ja niin ne kestää vähän pitempään, kun se jää se ilma vähän hehkumaan jälkeen hehkumaan. Mutta periaatteessa samat lainalaisuudet pätee noihin salamakuvauksiin. Pitkällä valoituksella saadaan hyötysuhde hyväksi. Aperturilla ja herkkyydellä saadaan säädettyä se salaman kirkkaus siihen kuvassa. Eli siis, jos salama löy lähelle, pitää stopata, koska se tulee paljon valoa. Muuten se palaa pukki, ylipäätään se koko kuva. Jos on tosi kaukana, sitten taas iso aperturi, vähän enempi herkkyyttä, niin saadaan se kontrasti ja sitten pitää taas valotusaikaa säätää sen mukaan. Tästä tulee mieleen, että tuo sama pätee hyvin pitkälle myös remontulien kuvaamiseen. Joo.
Ja itse asiassa mä rupesin miettimään tuossa, kun sä näytit sitä ylivalottunutta, niin mulla aika usein on niin, että jos mä saan ylivalotettua revontulia, mutta ei pala vielä puhki, niin mä saan niistä kaikista eniten irti niistä kuvista. Joo. Eli periaatteessa voisi tässäkin kuvitella, että tota sitten demppaamalla, käsittelemällä, niin sieltä voisi saada vielä kohtuullisen käyttökelpoista dataa. Siis, siinä tapauksessa pitäisi käytännössä saada ylivalotettua se todella todella himmeä yläsalama. Joo. Ja silloin sun joka tapauksessa pitää käyttää todella lyhyttä valotusaikaa, koska sillä valotuksen pituudella ei ole mitään merkitystä näiden kanssa. Näin. Kunhan se on ton yläsalaman kestoa pitempi. Kyllä. Eli jos taustataivas alkaa palaa puhki ja siinä erottuu ehkä justiinsa tämän verta, niin ei siitä paljon pelastettavaa, niin kuin näkyy siinä mun kuvassa. Et se, vaikka se sinällä on ylivaloitettu se taustataivas, se on ylivaloitettu suhteessa tuohon yläsalamaan. Eli kontrasti menee huomioon. Niin kuin tässäkin on. No tässä nyt on kuitenkin 8 yksikköä eroa taustataivaan. Eli tässä on enemmän kuin siinä perusasetuksessa 10 sekuntia iso sataa F4. Vaakaluvissa sä pystyt nostamaan sitä tietyn alueen herkkyyttä sitten jälkikäteen vielä. Joo, sen takia siinä on paljon enempi pelivaraa. Kyllä. Joo, sä tuli siitä... että Panun kanssa vaan, että kanssa Nikonin kamera, koska dynamiikkaa paljon enemmän. Mutta ei niitä saa käyttää. Ei. Kaikki on objektiivissakin tarkennusrenkaat pyörii väärään suuntaan. ei sen kyllä sekin tottuu. Siis kaikkea muuhun tottuu paitsi Nikonin käyttämiseen, vai miten se vanha sanotaan meni. Mutta ei mulla ole tän enempää. Kyselkää, mä oon yhdessä ton työpuolesta yhden kesäkoulun käynyt kuuntelemassa ja pidin esityksen suomalaisista amatöörihavainnoista 5 vuotta sitten. Mäkelän Antille tuli perheen lisää, tää oli tulossa, niin mä joudun paikkaamaan sitten. Siellä kuuli kaikennäköisiä jälkiä. Esimerkiksi mä esittelin, että meillä on tämmöisiä hienoja analogivalvontakameroita, joilla me yritetään napailla näitä. Niin kuin se mun taivaskamerakuva oli tuossa. Niin meillä on tämmöiset, että nämä maksaa jonkun kaikkinensa, jos on tietokone, niin semmoinen 150. Tuli seuraavaksi parille. Meillä on tämmöinen parveke, mikä me asennetaan ISS:lle, johon meidän kamerat tulee kiertoradalle. Vähän eri mittakaavassa nämä budjetit. No, näilläkin saa talteen halvoillakin kalustolla, mutta tärkeintä on yrittää. Sä, ennen kuvan saamista niin mä en oikeasti edes ajatella, että minkä näköisellä asetuksella sitä pitäisi kuvata. Mutta siinä vaiheessa, että no, taas oli vielä aika vaalea. Tuossa heinäkuun lopussa, vaikka oltiin puolen yön lähellä, niin ei siinä paljon muuta asetuksia voinut käyttää. Olisi ollut mahdollista lyhentää valotusaikaa, nostaa herkkyyttä, vähän avata objektiivi, kun mä kuvasin. Olikohan 2 sekunnin valotus F4.0 ISO 400, jotain semmoista. Mulla olisi ollut varas avata sitä jokin, no 1.4 jopa, mutta se olisi sitten vaatinut 4 sekunnin valotuksia, joka sitten tulee vaihe. 1.5 sekunnin valotuksia ja se olisi kamera huutanut koko ajan. Ja siinä alkaa olla jo niin iso väli niiden kuvien välillä, että se siinä on ollut iso vaara, että se ei olisi jäänyt ollenkaan. Se aika, jolloin niinku kuvaa tai kennua ei valoita, niin se niinku kasvaa suhteessa koko ajan. Kyllä. Niin siinä käy. Ja toiset, se Etelä-Suomessahan se on, jotka Etelä-Suomessa on niin suurin kuin toiset, että jos meikälä ottaisi tuohon niin heinäkuun loppu tuolla korkeuksella, missä minä asun, niin se olisi mitenkään mahdollista. Ei niin. Mutta sehän luultavasti saa sen päivätaivaltakin. Ei se Nikonikaan siinä. En mä sitä Nikonista, vaan sinusta. Mut kiitoksia. Joo, kiitoksia. Kysellä, jos kiinnostaa.